Savon. Sinä kaunis, ihana, upea sielu niin ulkoa ja sisältä. Sä on luonut aivan mielettömän tärkeän terapiabiisin. Tämä biisi on tosi tärkeä niin mulle kuin monelle muullekin. Ja mä olen luonut siihen koreografiaa. Saisinko mä esittää sen sulle? Jos sä aiot lähteä, niin sun pitää mennä nyt. Ennen kuin mä annan sulle ihan kaiken. Mut jos sä päätät jäädä, niin please oothan mulle lempeä. Mun sisällä on toinen tosi rikkinäinen mä, joka pelkää.